Mä en oikein ymmärtänyt tätä fidget spinneri juttua, että mikä tässä on niin saatana hienoa. Mä näitä pari kappaletta ostin ja mä ajattelin, että me voitais vähän rikkoa näitä. Mutta meikäläinen pyörähti tässä kertaalleen ja tästä saatana kokeili jotain temppua, se tippui lattialle ja tää ensimmäinen meni paskeksi jo siitä. Joten tää ei voi hirveen vaikeeta olla. Mut me voitais koittaa keksiä jotain tapoja, millä me saadaan fidget spinnerit tuhottua ja saadaan tää saatanan paska trendi pois. Pörjantai, sanon minä. Mä en vaan niinku ymmärrä, mikä tässä on niin hirveen hienoa. Mä en näköjään osaakaan tätä hommaa, mutta ei sen väliä, mua ei niin hirveesti kiinnostakaan. Mehän voitais lyöttää fidget spinneri heti kunnon testiin. Dodge Ram, 2800 kiloa kuivapaino. Tällä hetkellä paino jotain reiluisi 3 tonnia. Katsotaan mitenkä fidget spinneri händlää tämmösen. Sieltä kaivellaan. Vähän se on hiekkanen, mutta perkele se on ehjä. Katsotaan pyöriikö tää ollenkaan. Tää rupee sataankin vettä. Sitten hyvinhän tää näyttäis pyörivän. Meikäläinen harrastaa jotain frisbeegolfia. Me voitais kokeilla, että mitenkä tää toimii semmosena. Lähetäis ettiin sitä. Hyvinhän se lenti ja kaartui ihan oikein oppisesti vähän vasemmalle. Mutta se voi olla, että tästä löytyy ensimmäinen osa. Tuolla on loput. Vielä kun löydetään se toinen puoli. A few moments later. Siellähän rupes perhana satamaan. Meidän rupee kyllä yhden fidget spinnerin puolikkaan takia kastumaan yhtään enempää, mutta se toimii vielä. Mitähän me sitten keksittäis? Eiköhän me jotain keksitä. En mä kyllä vieläkään käsitä tätä, että mikä tässä on niin hirveen hauskaa. Ehkä mä oon liian vanha. Katsotaan, että mitenkä tuo spinneri selviää grillauksesta. Maro! On kyllä aika varmaa, että ei tarvitse tuolla spinnerillä enää pyöritellä. Olisikohan tää trendi nyt tuhottu? Joo, eiköhän nää perkeleet on nyt saanut tälle kertaa ihan riittävästi turpaansa. Mutta hei, tykkäsit ideasta, tykkäsit videosta, tykkäsit kanavasta, heitä videolle peukkuja, ottaa kanava tilaukseen, niin et missään mitään mitä täällä tapahtuu.
huomenna varmaan lähdetään sitten tonne kukkaiscruisingiin tai sitten ralleihin, kumpi. Kamo siellä yllättäen rupes haukkumaan. Kuun, piti vähän jutella. Heippa.